Oot se video? Sadis. Äänet on pois päältä, niin tässä kuuluvat, kun puhutaan. Tai mulla on äänet pois päältä. Mullakin. Mulla on Mä otin jo. Tässä me pelataan. Tik vastaa tik. Konsta, miksi otit tikin? Oot sä idiootti? Mä tapoin tikin. Tik! Tää on ysillä mun tik. Tik on Se on, jaska. se on hyvä. Maistaa päätä. Oota, mä laitan Jullan kannalta. Hyppään ootte kimppuutet kohta. Tulkaapa tänne päin, missä te ootte? Siellä yksi. Mä melkein tapoin kaikki. Mä tapoin nyt 2. Mun tik-tappo mä en edes nähnyt, että tapoin Leonin. Mä laitoin varmaan Nikadon. Mulla on superi. Niin, siinä kato käy, kun ei osaa mulle käyttää. Se ei ollut oikee Leon. No niinpä tietysti, mä kyllä huomasin, että se ei ollut oikea Leon. Nyt maistakaa päätä. Kenen päätä? Mun päätä. No. Oi vitsi! Oi vitsi! Tuo Mä en edes nähnyt, että toi tappoi mut. Ei kun mä tapoin sen. Onks se tik hyvä tässä? Mä kuolin, mut mä tapoin Leonin sille. Se on tää Jullen kanava. Konsti tapanne. Mä hävittiin varmaan tää matsi tästä. Jep, tää hävitti. Mut kyllä mä voittaa tää. Ehkä. Eihän voittaa. Saakeli. Ei nyt se pää tulee tosta. Mä hoidin. Hoidin Leonin. Ja nyt vielä se tik. Kuka tappoi mut? Hoidan sen. Vitsit, ootteko te tosissaan, miten te voitte kuolla? Mulla oli 1 OP Leo. Niinpä tietenkin sitten. Ihan just melkein oli. Me kuollaan tää. Jep, mulla olisi just ollut super. No, mene yksi ylöspäin. Tää oli hyvä. Ootteko te kattonut tätä? Ei olla. Mä teen kikaan. Mä teen joku Ei se paremmin. toimi. Ei ole käytössä sitä. Mennään nyt peliin. Mä haluan saada äkkiä ton. Ohitaan. Mä vähän työtä. Kattokaa. Nyt tulee kit. Oot sä nähnyt tän Konsta? En. Kohta tulee kit. Toi Edgar on pieni. Reipä tippuu väärinpäin. Ja sitten tekee sen 20 000 kertaa sen uudestaan sen leivän. Se tippuu taas väärinpäin. Niin mä kuolin. Kato nivelu. Tuolla on kit. Niin sit se tippuu jaloilta, niin sit tapahtuu jotain ihan vituista. Kit on kyllä aika söpö mun mielestä tossa. Kato. Sitten vaan rajat. Niin sen jälkeen ei enää tapahtunut mitään. Konsta enää ainut. No siksi kun te kuolette. Niin, kyllä. Tää on hyvä, mä oon käsiteltä. Mä en halua, että Sku ei kuole. No, kuolee. Ei se kuolekaan. Kuka sanoo, että Velmu saa ottaa Piperin? Ei kukaan, mä otin heitä. Ilman lupaa. Tarviikohan siihen lupaa, jos ottaa Piperin? Jep. Koska mä oon hyvä Piper.
Mitä mä menin sanomaan? Mä kuolin. Mä oon hyvä paippeli. Hävittiin tää. Hävittiin Mikä varmaan. sitä vaivaa? Mennään. Mun 14 se on. Onko sullakin Konsta tullut tolle toi? Mistä te ootte ton saanut? Mulla on tää tämmönen juttu. Se oli Konsta, että paljasti se, mutta oli pakko. Hehehe. Tosi Leo kiva hei. Kato, toikin kuoli tosta vielä. Ja sä kuolles nyt Leo. 42 HP. Ii. Mullakin on ollut tömyyttä, mutta ei oo enää. Mulla on superi, mä käytän sitä hätätilanteeseen. Kokko. Kokko, moi kokko. Yksi kuoli jo. Okei, nyt enää yksi. Anna mulle please, että mä tapaan sen. Tässä jutussa on Squeak ja tässä pelissä on Squeak. Oi vitsi. Älä tuo sitä, jos sua heitä. Älä tuu siihen mun lähelle. Tää. Oi vitsi. Oi vitsi. Oi vitsi. Vielä tappaa toi ihan, ei kun Konsta tappaa toi ylivoimassa. Koska sä kuolet? Konsta. Älä voi mitään. Mä katon mitä. Mitä se on toi? Brock. Mä oon saanut sen. Ai mikä? Ai toi tanssi. Boomrock. Boomrock. Ei Brimo kuoli. Leo, käydäänkö tänään palauttaa kolmistaan kaikki pullot? Mä haluan itse muistaa vielä, mutta se on... Even kun Konsta sanoi, että me voidaan huomenna käydä, jos säkin tulet meidän kanssa, niin palauttaa kaikki 3. Even siis me tarkoitettiin tänään. Ei tänään. Ootko Konsta mennyt sanoa vielä mulle, että me kaikki 3 ollaan? No mä en tiennyt, että mä oon tänään... No mä osuin siihen vikana. Miten niin sä tapoit sen Konsta? Konsta, älä tosissaan sitten, että oikeesti me nyt ollaan sanonut Konsta vielä mulle. En oo. Ei me sovittiin eilen. Mut säkin voit tulla. Se lupasi
luulisit, että me saadaan olla konstant Me ollaan 200 Leo. Niin, te olette 200, mutta me käydään vaan kaupassa. Ei, se ei käy. On se mennä kauppaan. No sit mä oon Konstankaan perjantaina. Joo. Ei kun perjantai oli se päivä, kun me kaikki 3 saadaan olla 300. No kun mä käydään kaupassa sitten. Joo, silloin me voidaan. Konsta, miksi sä käytät tollaisen superin ihan turhaa? Koska se saa se ykkösen takas sen super. Mä kuolin. Boom Brock. Leo peli. Miksi mä ländäsin tuohon?